Puukko, luotiliivi, armori ja helmetti, minä sain semmonen. Vittu, kun tästä ei ymmärrä mitään. No ainakin jonkun aseensa. Voisi tästä ottaa, että mitä mä oon. Kato mikä minulla on. Kato mikä minulla on. Minkä näköinen se. Oi saakeli. Yrittikö joku tappaa meitä? Si. Miten tästä tähätä? Ei se tähätä. Täällä on pallo. Vittu, on. Aika monta kissaa täällä. Okei. Okay. Hei, tuolla on aseita vittu. Kun painat tabulaattoria, sä näet sen tabletin. Okei. Okay. Tuolla on aseita, tuolla vittu ylhäällä, mutta eihän minä sinne pääse saa. Mitä me saa ostettu ammuksia? B:stä. Mitä me kuulen? What the fuck? Tämä on nyrkit ja puukko vittu. Se vittuun taser. Vittuun taser. Mulla on tulossa delivery tänne. Josta se tulee tuolta? Niin tulee. Kato, sieltä tulee minun ase. Vittu mikä kuulonen tuo on toi hyrräsäkeli. Rouni vittu. Mä en jaksa. Mikä tää on? Raha? Kota on perkele? Se rahaa on. Vittu yhtään rahaa vittu. Missä ne vihollistu vittu? Vittu en halua edes tietä kun henki lähtee vittu. Ei me enää mitään mitä... Okei. Kato. Kato, tää on haulikko. Oi perse. Taas toi hyrrä tulee. Hei, täällä on toinen ase, MP7. Haluut sä? En me enää mitään. Eiku joo! Joo! Vittu otin. Oi vittu, lähden tähän etsiin mitä saalista. Oot se vielä saanut selville, että mistä tähtää? Ei tähtää. Oi pyrkä! Oi vittu, tapaa se saatana. Ei se kuollu. Siellä on jotain vihollisia tuolla alhaa. Vittu kuolessaan! Ne kun juoksee nyrkin paljana vittu tuolla. Vittu mitään vittua. Nopeeta nyt. Saikohan siitä jotain pisteitä vai eiköhän siitä sanoa? Siis onhan tässä ränkit ihan. Me ollaan nyt ihan aloittelijoita. Aa. Mitä nää? On raha. Nois. Vittu, sain automaattihaulikon vittu. Mistä se, että pöllit näitä aseita? Kun tabletissa sä näet siellä on semmosia aselaatikon kuvia ja sitten täällä on muuallakin. Aa. Mä en ymmärrä. Ottaa se minun haulikko sieltä. Missä? Siinä. Pitäis olla jossain. Aa, puno tossa. Nois. Aa, se. On ihan hyvä. Tässä on jopa panoksi. No vitoista. Toi sun outfitti näyttää kyllä niin perseille, että... Mitä vittua? Minä tiedän minkä näkee. Se on tämmönen vittu sininen ja sit... Mietä kuulla jonkun. Me taisin ampua siltä. Oi! Missä? Jossain tuolla. Tuolla. Missä pituussa? Tuolla. Enemmin kuon eli menee. Minä tapoin sen. Vittu perään perkele. Vittu perään mennään nopeasti. Ja toinen tappo vittu. Jätkä on vissi ammattilainen tässäkin. Vittu rahaakin on 1400. Hei täällä on vittu vaikka mitään luotiliiviä ja typärää. Ota noin. Joo. Ai niinku ei mehän osuttu kertaakaan. Mikä tuo? Sillä oli vasaraa vittu. Nyt mulla on vasara.
Voi vittu sen vasaraskan. Mitä saa? Ai. Tää laita ase. Vittu, mulla on granaatti. Mikä vittu tuo oli? Verta lentää kyllä niin per... No ne. Niin lentää vittu. No nyrkkiä vasar. Näki sitten vasar. Ui, joku yritti snaipata vissiin meikki. Hei, kato minkä minä saan. Sniperin vittu. Nice. Hei, ota toi mun entinen haulikko, toi automaattihaulikko. Tsekkaa ihan tonne, myös tuntuu, että joku yritti sieltä niinku... Oi vittu, oi vittu, vittu! What? Vittu, joku lotaa tekee vittu. Se oli kyllä niin nopee. Kato! Vittu, ei kerennä tekemään mitään. Mä oon toisena. En tiedä miten. No niin. No minä hoidin kaikki tapot, joo, en mietä nyt tappaa ketään. I have no idea. Ei varo, se on tuolla ylhäällä, se on majakalla, varo. Mikä? Se joka tappoi minulta. Niin on, joo, kuollut ajat sitten. Ai, sä kuolit. Ei, persee. Mikähän se pointti oli tässä vissiin? Tappaa ihmisiä vai? Niin, siinä pelattiin squadina. Jaa, päästäänkö me mennäkään leaderboatseille? Vittu, no data found, vittu. Oho, 17 vittuun pelaajaa. Voi kiva. Vittu, tulee kyllä turpaa niin pahan pitää. Tuu yks saa tänään vasaran kanssa hilluu sille. Ai, alussa on ase, en myös huomannut sitä äsken. Joo. Okei. Okay. No, siellä on jätkä. Varasin takana se siellä laskuvarrella tuli joku vitu örkki. Tapoin on yhden. Oi! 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 Missä? Jostain sinun luota ammutti. Oi vitu vittu! Mistä se tuli? Tuolta. Se kuoli. Miks tähän ei oikein tullu? Ui satana pitu pillu, pitu kyrpä perse sel. Mistä se ampui? Se on vieressä. Se on sun vieressä. No, mutta vittu ei oo panoksia. Pitu mulu, mene pittu hakkaa pittu niitä nyrkkiä. Tapaa se. Sullakin on perässä joku. Oi. Ai. Voi vittu. Come on, go! Minä tuun. Perkele. No ne. Vittu, minä jähtän tätä satana kahdella pistolilla. Vittu. Ai, tuli warm-upi vasta. Hyvä. Joo. Mä ajattelin, että sehän meni perselleen nopeasti. Seis. Armoran helmet. Mä sinä aloitat tosta. Vittu, näitä on paljon. Sillä lailla. Pitäisköhän pysyä vittu yhdessä niin tota? On mulla taas taseri, millä tekee varmaan ihan vitusta. Mulla ei sitä. Ai sä pystyt liikkumaan tässä alussa, kun sä tuut alas. Joo. Okei. Mä löysin armori ja helmetti. Mä löysin vittu C4. Saatana, mitä vittua mä sillä teen. Kun minä saan käyttää tuota... Jaha. Mulla on pommi. Ne on minullakin. Tuu. Ai sä oot siellä. Aa. Onks siellä ase jotain?
Hävetti, meillä on joku pommi. Mikä hitto? Hävetään ase. Se oli se minun ase, mutta no, ota vaan. Hei varo, nyt tulee pommitusta vittu. Minne? No vittu tänne näin. No mennään sisään. No tulee saatana tänne ääni. Tulee tää moottorihuoneessa. Vittu. No vittu. Täällä tää ei toi... Kaks tahti. Mhm. Mitähän jollain taserille? Kai sillä nyt jotain tekee. Vittu ruu... Vittu jakoavain. Mitä vittua? Mitä ettö? Vittu nyt losahtia hyvin jossakin vittu. No joo. Vittu noita droneja lentelee vielä vähän joka paikka. Mistä täältä niinku... Oi vittu, me nää yhden vihollisen. Tuolla. Mut se on aivan liian kaukana ja me ei pysty osumaan se. Taserillä. No niin joo vittu. Se on vähän vaikeampi homma. Kyllä sillä papaat nyrkit. No niin, koita pommittaa seuraava kerran. Oi vittu hostits, oho. Mä onks se kuollut jätkä? Äikä alku vittu se on pantti vaan, niin vapaalla. Totua näyttää taas silleen, että terveen. Kato! Veihän se vittu panttimankin tonne vittu rescue zoneille. Suojaahan minulle. Pommilla! No vittu, vaikka sillä! Selvä! Missä se vittu rescue zone on tuolla? Missä sä siis tiedät, minne se pitää vii? No kun tabletista katon. Kun painat tabulaattorilla on R, niin se on rescue zone. Ai vittu. Oota, me haen asetut lyhät. You got hostage close. Mitä? Katsotaan kuolleen, kun se... Me ei tuu ihan kohta, me tarvii vaan aseen. No kai se toi veneessä vittu hostage. No ne, me ei vittu pelasta. Minä pelastin yhden vittu vaan. Oi vitsi. No niin. Minkä vittu se sai? Pumpu. Tai mikä tää pumppuhaalikko se? Mikä? Oh, tablet upgrade. Aha. Oja, oh, on semmonenkin. Hei, kohta tulee mutta jotain vittu pommia. Jep. Suojaa. Minullakin on yks pommi. Mistä se tietyt tulee? No kun tossa on toi timerin, toi pommin kuva, 50 sekuntia. Jaa. Vittu, mulla on rahaa, 2850. Millähän saa saatana merrasta. Nois. Mitä se... Ei, tuohan se... Perkele, missä se mun arvi? Täällä on haulikko. Tää kun minä just ostin uudessa. Pittu se mun aseelle diarvo. Tää me ostikaan näitä. Sä pittu se. Oi pitun kyrpä. Introducing new supplies to the experiment. Kuu ampu mua jos pitu hevon. Näkö se? Eh. Vittu jätkä pistiin matalaksaat. Otahan rahaa sinäkin vähän niin saat. Tuolta tulee toi joku zone lähenee meitä. Näet se? Mikä vittu se on? Lähetähän vittuun nyt. Joo. Joo. Joo, nyt lähetään vittu jätkiä tarvitaan. Vittu näitä droneja lentää tuonne. Näytä joka vittu siihen saakin. No se. Fuck. No en tiedä. Mistä näihin saa panoksia? Niin, sitä pitää ostaa. No, en miettiä miten. Ei kun onhan tuossa panoksia. Joo, pitää... Pitää seuraava kerran tehdä, niin.
Siis on mutta ihan hyvä ostaa panoksia. Onks sulla rahaa? Ei. Sinä ette ostaa mitään vitun panoksia. Aha. Kyllä tästä nyt jotain vielä tulee. Täällä on vankila. Selli. Se on tuttu paikka minullekin. Mm. Ei täällä ole mitään ylläri. 12 jäljellä vittu. Kato! Ollaan aika hyvin tehty. Ei, pysyt siellä sisällä. Kohta tulee pommia. Vähän niin tuleekin vissiin. Ah, me saatiin rahaa jostain. En tiedä miksi. No eihän se riitä ees tuohon panoksiin säkeli. Paljon me tarvisi? Tonnin. Kyllä jos täällä löydy. Kato, mikä tää on? Se on tuo laskuvarjo. Sinä eilen saat otettua, minä otin sen. Tälläkään ei oo mitään. Sieltä tulee taas toi Sony. Sony lähestyy. Siellä on jätkä. Näit sen. Tuolla nyt. Pituun kenguru. Nice! Tuolla toinen. Kaksi itse asiassa. Pitää se pom. Vittu, mulla loppuu vittu panosta sitä paskaa. Ai! Vittu jätkällä läpi henki. Mitä? Me ei pääse vielä choppaamaan takas. Mä pääsen. En tiedä miksi. Ai! Sinne meni jätkikin. No niin, meni. Onks mulla ees... Kyllä minäkin pääsen takaisin peliin, vittu. Aha. Oota, missä sä tuolla? Mä tuon tohon vieraan. Vittu, tuolla on iso tykki tossa vieressä. Wow. Milloin se drone... Oh, sieltä tulee jätkä. Varo. Sun vasemmalta. Niin tuleekin, vittu. Kun ei mulla aseetta saattaa, kun se drone pitää tulla sen minulle. Kun se on vastaan tuolla tulossa. Voi pituun vittu. Täällä on yksi ase, jos kiinnostaa. Niin, mä saan ihan just omaa. Nyt. Ei vittu! Pituun kyrpää! Kuka pittu minua ampuu? Oi niin, kun saatana se on tää pituun alue. Ei vittu, me ollaan tein what? Ai. Vittu, mä olin ihan vittuun zonilla, vittu. Ei, että jopa tässä pelissä. Mies sija on minulla. Oot sinä elossa vielä? En oo enää. Ai, sullekin lähti. Vittu, nyt se näyttää vielä uusintana mun töölin tossa, vittu. Vittu. Street Mason oli parempi sekin. Joo. Vittu death from above tosiaan. Perkelee. Huhhuh. No on tääkin tällaista. Tää on tämmöistä.